Kuulostaa hyvältä. Tää pitäis olla tää anna kyllä yhtään pre-gameattu tätä videoa varten. Pre-gamattu. Mä veikkaan, että me ollaan juotu ennen tätä videoa enemmän kuin tätä videon aikana tullaan juomaan. Halutaan laittaa toi kännykkä pois. Toi värinen, kun sä et pysty ilman Snapchatia elämään. Pystyn. Vitsit. Tervetuloa Hupitaloon uuteen videoon. Mitäs tässä? Tänään tehdään vitsikirjaa. Mä olen ostanut uuden vitsikirjan. Vitsit. Suomen parhaat 1997. Eli näitä videoita tulee yhtä monta kuin vitsikirjoja on tehty tosta eteenpäin. 98, 99. Tänään on tässä mitä 28 vitsikirjaa käymättä vielä. Se on kyllä totta. Jotkut sanoo alkoholistiksi, me sanotaan YouTube-videoille tekijäksi. Se luettiin se edellinen vitsikirja melkein. Melkein kokonaan. Niin. 2 videoon se meni. Tää varmaan niin, kestää. Sehän oli, kato se vitsi siinä, että minkä takia ne ei ottanut sitä vaaria siihen intianileikkiin mukaan. Oi vittu, tai sit se ritsa, kun se pääsee armeijasta ja ampuu kaikki ikkunat paskaksi. Noniin. Tää siis varoituksen sanana vielä, että tässä on siis paljon semmosia vitsejä, mitä ei varmasti pysty tällä videolla näyttämään, niin sitten ehkä se punchline jää kuulematta teiltä, mutta te voitte arvailla sitä, kirjoittaa vaikka kommentteihin. Lähtee! Autostani hajosi nopeusmittari, mutta ei se mitään. 30 alkaa ratti täristä, 50 etuovet ja 70 irtoaa takaikkuna. Ei, mutta toi kuulostaa ihan mun pösältä. Mä ajattelin, että se varmaan on sulle henkilökohtainen aihe. Virtasen vanha isäntä täytti 100 vuotta ja paikallislehden toimittaja haastatteli häntä. Mitenkäs isäntä on onnistunut täyttämään 100 vuotta? No niin onnistuuhan se lopulta, nuori mies, mutta kyllä siihen meni aikaakin. Pelastusarmeija kulki pitkin Esplanadia ja ensimmäisessä katukahvilassa nuori pelastusarmeijan tyttö astui olutlasia pitävän nuoren miehen eteen ja totesi: "Anteeksi hyvä herra, mutta tiedättekö, että alkoholi tappaa yli 5000 suomalaista vuodessa?" Nuori herra katsoi ystävällisesti tyttöä ja vastasi: "No ei huoleta minua, minä olen Virosta." Haissa vanha kirja. Mitä älä naura millekään? No en oo tähänkään mennessä. No niin, nyt älä naura tälle. Ota kunnon huikka. Ota kunnon huikka, niin ei naurata sitä. Sähkökatkos Göteborgin keskustassa oli traumaattinen. Tuhannet ruotsalaiset joutuivat seisomaan tuntikausia rullaportaissa. Voi jestas. Blondi tuli työhaastattelun ja toimistopäällikkö kyseli hänen kielitaidostaan. Blondi tuntui osaavan kieliä erinomaisesti. Lopulta toimistopäällikkö totesi: "Älkää vain sanoko, että osaatte esperantoakin." Siihen Blondi: "Totta kai osaan. Olen asunutkin siellä 3 vuotta." Täh? Mitä tulee, kun keitetään veteen 50 markan seteilee? Aaltoja. On vähän vanha vitsi ehkä, kun siinä oli Aalto-niminen kaveri siinä 50 markan setelissä. Poika isälleen: "Lainaisitko autoasi täksi-illaksi? Autoa, aina vaan autoa. Mitä varten ihmisillä on 2 jalkaa? Että toisella painaa kaasua ja toisella jarruttaa." Mulla on 3 jalkaa, kun mulla on kytkikin siinä vielä. Kondomi kysyi toiselta: "Mitä tehdään illalla?" Toinen mietti hetken ja vastasi: "Vedetään päät täyteen." Siis mä vaan masentaa lukea näitä viestiä. Viestejä? Kuka lähetti sulle noin paljon viestejä? Mitä ydinfyysikko sanoi, kun poliisi pysäytti hänet ylinopeuden takia? Hiukkasen kiihdytin. Mitä tulee, kun varastetaan 20 markan seteleitä? Linna. Se on Väinö Linna oli. Linna oli vittu markkavitsit. Mitä rommia ei saa alkosta? CD-rommia. Niin 90-luvun juttu. Siis ei oikeesti, sä et edes tiedä mikä on CD-rom. Tiedän. No mikä se on? Se on se pikkunen levy. Onko se CD-levy? Niin, semmonen pieni. Ei se on. Joo.
Miksi saa latausta tätä äijä. Miksi Neuvostoliiton hajoaminen oli koululaisilta helvetin paha juttu? Maantieteen läksyt tulevat paljon vaikeammiksi. Kela oikeesti, että tässä on jotain Neuvostoliiton hajoamisvitsejä. Niin kun eihän nää edes tiedä mikä on Neuvostoliitto nykyään. Joo, anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Joo, mä katsotaan. No vauhtia. Mitä taidemaalarin vaimo sanoi miehelleen? Vaihda maisemaa. Mä en naurannut tolle. Ei, mä oon naurannut tolle jutulle. Joo. Isä, onko pakko syödä? Se on liian sitkeä. Ole hiljaa ja syö. Anoppi oli sen tän ikäihminen. Mä en oo ikinä tajunnut tota juttua. Okei. Siis syökö näistä Anoppia? Joo. Miksi? Miksi ne Älä söisi sitä kysele. Anoppia? Okei, totta. Miksi miksi ne söisi sitä Anoppia? Miksi blondi meni armeijaan? No. Hän osi oppia uusia asentoja. Toi ei ollut nauramista, toi oli tuhahdus. Vittu, miten tyhmää. Ilotyttö otti taksin. Tai ei se ole vielä se punchline. Ei, oli se. Ei jestas. Joo. Ilotyttö otti taksi. Kun saavuttiin määränpäähän, hän tempaisi housunsa nilkkoon ja kysyi, eikö tämä kelpaa maksuksi? Eikö sulla olisi yhtään pienempää, kysyi taksikuski. Joo. Okei. Mikä on alkometri? Laite, joka kertoo, että olet juonut liikaa. No hyvänen aika. Sellaisen kanssa minä olen naimisissa jo 20 vuotta. Mä leikin Turtles-nukella. Oletko kuullut, miten huono tuuri Jussille oli? En. Mitä tapahtui? Karkkasin muijani kanssa. Good riddance. Joo. Janssonilla on aina valtavasti rahaa. Kuinka hän siinä oikein onnistuu? Todisteiden puuttuessa. Siis mä en ymmärrä. Uskomatonta kuinka Ei, älä vedä. Siis mitä, se on luettua vielä uudestaan toi Janssoni. Todisteiden puuttuessa. Niin. Siis voit sä selittää mulle ton jutun? Varmaan, että se ei jäänyt kiinni ja se on niinku ryöstänyt tai jotain. Mitä vittu? Joo, okei. Mitä varten Laihialla isännät menevät jouluaattona navetan taakse ja ampuvat haulikolla ilmaa? No kun muuten lapset eivät uskoisi, että joulupukki on tehnyt itse. Okei, toi oli synkkä. Tuo oli synkkä. No niin, nyt pieni tauko, ton just. Voi helvetti, on pitkiä. Juoksissa oleva mies tuli Tampereen junaan ja huusi. Paljonko tästä on matkaa Turenkiin? Mainittu. 90 kilometriä vastasi naapuripenkillä, niin 10 minuutin kuluttua mies toisti kysymyksen. Paljonko tästä on matkaa Turenkiin? 80 kilometriä valisti naapuri. Sama jatkoi, kunnes alettiin lähestyä Turenkia. Naapuripenkistä kuului, nyt taitaa olla Turenkia näin 10 minuutin matka. No hyvä, vastasi juoppo. Siellä jään pois. Paikalle sattunut konduktori oli seurannut keskustelua ja totesi, tästähän tulee oikein mielenkiintoista. Kuinka niin, ihmetteli juoppo. En ole vain koskaan nähnyt kenenkään yrittävän Turenkiin junasta, joka kulkee 120 kilometriä tunnissa. Niin, se ei pysähdy Turenkissa. Niin. Kun hän halusi jäätelötehtaan. No kyllä. Paavo Väyrynen kuoli. Jos hän olisi tiennyt... Ei. Nyt ihan ensimmäiseksi. Vuonna 1997 jo vitsailtu, että Paavo Väyrynen kuoli. That guy is still going strong. Joo. Paavo Väyrynen kuoli. Jos hän olisi... Itse asiassa niinku... Anteeksi, mä keskeytän koko ajan, mutta siis tota vitsiä ei tarvitsisi lukea loppuun. Tuossa riittää, Paavo Väyrynen kuoli. Jos hän olisi tiennyt, kuinka komeat hautajaiset hänelle järjestettiin. Hän olisi kuollut jo kauan sitten. Eikö, onko? Joo. Okei, huikka. Tätä mä en kyllä uskalla lukea. Mutta... Lue. Okei, sitten. Ei, anna mä lue. Missä se on? Tossa. Joo, no niin. 90-luku. Joo. Niin.
Se viimeinen. Se Pieni poika kiersi kehää korttelin ympäri. Kauppias katseli, kun poika kulki 5. kertaa hänen ikkunansa ohi ja meni kysymään pojalta, minkä ikäinen olet ja mikä sinulla on hätänä. Poika vastasi olevansa 6-vuotias ja kiertämänsä korttelia siksi, että on karannut kotoa. Mihin sinä sitten olet karkaamassa, ihmetteli kauppias. En minä voi karata muuta kuin kiertämällä tätä ympyrää, koska äiti on kieltänyt minua menemästä yksin kadun yli, vastasi poika totisen. Toisaalta niin vihaiseksi mulki. Poika isälleen. Lainaisitko autosi täksi illaksi? Vittu, mä luin sen just. Tiedän. Montako radion urheiluselostajaa tarvitaan vaihtamaan hehkulampua? Mä voin sanoa... Miksi on nyt aina hehkulamppu? No siihen aikaan ei ollut LED-lampuja keksitty. Hyvä pointti. Mutta mä voin jo sanoa nyt, että tää tulee olemaan ihan paska. Anna tulla. 1 riittää. Hän voi ottaa lampun käteensä ja pitää sitä paikoillaan, koska maailma pyörii hänen ympärillään. Siis miksi radion urheiluselostaja... Voi vittu. Sisätautilääkäri, psykiatri, kirurgi ja patologi olivat sorsastamassa. Hyvä alku. Koska veneitä oli vain 1, päättivät he ampua 1 kerrallaan, jotta eivät osuisi toisiinsa. Ensin oli sisätautilääkärin vuoro. Hän katsoi lentoon lähtevää lintua ja mietti, oliko se sorsa vai mikä, ja karkuunhan se pääsi. Tuli psykiatrin vuoro ampua. Hän katsoi lentoon lähtevää lintua ja ajatteli, sorsahan tuo on, mutta tietääköhän se itse olevansa sorsa. Ja karkuun sekin pääsi. Tuli kirurgivuoro. Hän ampui ensimmäiseen lentoon lähtevän linnun ja sanoi patologille, mene katsomaan mikä se oli. Mikä on maailman ekologisin valtio? Neuvostoliitto, se hajosi itsestään. Jos tarkalleen ottaen, niin se ei kyllä hajonnut itsestään, niin kuin monia asioita, mitkä johti siihen. Sä oot yksi niistä. Mä olen yksi niistä, joo. Mä olen niin vanha. Sä hajotit. Retroyka hajotti Neuvostoliiton. Okei. Videon nimi. Montako soma... Ei helvetti. Ai vittu, 97. You were a different era. Mitä saadaan, kun ristetään susikoira ja kiraafi? Kerrostalon vahtikoira. Vittu, mä luin sen äsken, se oli niin paska. Luitko sen äsken? Päässäni. Päässä. Pienestä palkasta on se ilo, ettei siitä tule isoa riitaa vaimon kanssa. Miksi pohjalaisessa perheessä on yleensä enimmillään vain 4 lasta? Koska Pohjalainen lehdessä oli juttu, että joka 5. maailman syntyvä lapsi on kiinalainen. Ei yhtään hauskaa. Oh, vittu, roll credits. Jestas. Ja on muuten hyvä kesäjuoma taas Reetsillä. Ihan jes. Vaikka tuolla sataa lunta varmaan. Hiihdon opettajani sanoi, että minusta tulisi aivan mahtava hiihtäjä, ellei sitä estäisi 2 asiaa, vasen ja oikea jalkani. Helvetti. Siis niinku mut tekis meidän tällä hetkellä lopettaa YouTubettaminen. No eikö me olla aika lailla lopetettukin tässä varmaan vuosi edellisestä videosta? Ai joo. Jatkakaa vaan rahaa sieltä ja siitä. Juuhan oli päättänyt, että hauskan pojan maineella saa aina naisseuraa. Tultuaan Tampereelle hän meni hotelli Roosendalin baariin. 11 aikaan hän totesi, että paikalle oli jo saapunut kohtalainen määrä molemman sukupuolen edustajia. Mä en osaa lukea enää. Juuhan nosti lasia, korotti ääntään ja huikkasi. Hei, nyt kun täällä Hämeessä ollaan, niin oletteko kuulleet viimeisiä hämäläisvitsejä? Baarimikko napatti Juhania pari kertaa olkavarta ja varoitti. Hei kuule, mieti vähän mitä sanot. Nuo 2 rekkakuskia tuossa ovat molemmat podareita. He ovat täkäläisiä, eivätkä ehkä kovasti tykkää sinun jutuistasi. Sitten tuo mies tuolla nurkassa on monivuotinen jääkiekkomaajoukkojen mies ja hämäläisiä. Älä siis viitsi alkaa kertoa tapparan juttuja. Vanhana tamperelaisena en minäkään ole aivan immuuni näille jutuille. Juhan silmeili ympärillä ja korotti jälleen ääntään. Niin, olen kuullut, että moni teistä on oikein paljasjalkalainen hämäläinen, joten lupaan kertoa kaikki oikein hyvin hitaasti. Onko mä lukeen välissä? Anna mennä vaan. Mukava pitää vähän luputaukoa. Mies tuli Norsu mukanaan sirkukseen hakemaan töitä. Johtaja kysyi, mitä he osasivat tehdä. Mies vastasi,
Tämä norsu on tosi taitava matkimaan lintuja. Sirkuksen johtaja tuotti. No sillä te ette nyt saa täältä töitä. Sepä ikävää, sanoi mies. Hän kiipesi norsun selkään ja lensivät pois. Dumbo. Mikä? Dumbo. Se on se norsu, mikä lentää korvallansa. No, Tai molemmilla. no. Totta. Sulhas poika tulee arkana ja punastelen kysymään isännältä tyttären kättä. Isä tuumalee, meillähän ei tyttöjä osia myydä, se on yksi. Se on otettava koko tyttö. Myydä! Se on otettava koko tyttö, jos aikoo meille vävyksi. Mies meni kenkäkauppaan ja nuori myyjätär tuli kysymään, mitä herralla on mielessä. Mies vastasi, Pilluhan se on mielessä, mutta kenkiä tuli nostamaan. kyllä. Hugh Hefner tuli uskoon ja alkoi julkaista uutta lehteä. Minkä nimistä? Mä tiedän. Playboy. Mä en pienenä tajunnut mä muistan, että mä oon kuullut pienenä enkä ymmärtänyt mitään helvettiä. Joo. Paavo Väyrynen kuoli. Jos hän olisi... Luettiinko me toi jo kerran? Me naurattiin sen Paavo Väyrysen kuolemalle. Hyvä. Tai siis... Ei sille, mutta... Niin. Joo. Luitko tän jo, että montako demaria tarvitaan vaihtamaan lampua? En. Niin monta kuin demokraattisesti valittu lampun vaihtamiskomitea päättää valita demokraattisesti. Ei ole kyllä demarit muuttunut 90-luvusta yhtään. Velkaa vielä pitäisi ottaa. No niin, anna mennä vaan. Ei ollut poliittinen kannanotto, Joo, ei mutta tota ei voi ottaa. Toi on poliittinen kannanotto. Anna mennä, poliittinen kannanotto on hyvä. Löytyykö se vielä? Se on... No, okei, ei oteta. Se on vähemmistö kannanotto. Joo. Niin jos ei Joo, niitä on paljon tossa kirjassa. Jos ei semmoitteita kannanottoja. Meidän pitäisi saada joku... Vitu vahtikoira. Vahtikoira. Postin Pekka Vennamo on leppoisa mies. Ainoa tapa, jolla olen saanut hänet hermostumaan, oli se, että hänet vittu. Saa lataa tätä äijää. Lähetin hänelle joulukortin pääsiäisenä. Kiipivä persläpi on henkilö, joka haluaa olla yhdenvertainen, mutta ainoastaan itseään ylempänä olevien kanssa. Häh? Älä selit. Joo, päivä. Miten Suomen laivasto sai kaikki merisotilaat olemaan valppaana viime sodan aikana? Jokaisen laivan komentosiltalla oli messinkinen laatta, jossa luki: jokainen laiva pystyy olemaan miinanraivaaja ainakin kerran. Se oli niinku hyvä vitsi. Ei hauska. Mitä Ruotsin armeijan käsikirjassa käsketään tehdä, jos norjalainen tankki? Ruotsin armeijan käsikirjassa. No. Kuuntele nyt kunnolla. Mitä Joo. Ruotsin armeijan käsikirjassa käsketään tehdä, jos norjalainen tankki hyökkää? No. Pitää ampua mies, joka työntää tankkia. Siis, hei. Jos Ruotsi ja Norja olisi sodassa keskenään, niin se olisi niin hauskaa. Se olisi, no en mä tiedä, se vaan olisi. En mä tiedä miksi, mutta siis se vaan olisi. Olisi se nyt hauskaa. Varmaan. Miksi Puolan valtaaminen kävi saksalaisilta viimeksi niin nopeasti? No, koska, joo, mä tiedän. Kun puolalaiset heittivät käsikranaatin saksalaisiin juoksuhautoihin, niin saksalaiset vetivät sokan pois ja heittivät takaisin. Ja mä voin kertoa sulle, minkä takia tää vitsi on niinku super offensive, mutta mä en kerro. Noniin. No älä kerro. Kerro myöhemmin. Lestadiolais paikkakunnan hotelliin tuli... Mikä on Lestadiolais paikkakunnan? En mä tiedä. Onko ollut joskus semmosen? Ei varmaan, en mä tiedä. Hotelliin tuli nuori pari ja halusi huoneen. Portieri oli kuitenkin tiukkana ja kysyi: olettehan te naimisissa? Nuori nainen vastasi salaman nopeasti: kyllä, molemmat. Hyi. Pelastusarmeija kulki pitkin. Miksi kiinalaiset ovat niin huonoa jalkapallossa? Mitkä? Kiinalaiset. No. Joka kerta kun heille määrätään kulma, niin ne avaavat sen joko ravintolan tai pesulla. Mä en oo ymmärtänyt tätä ikinä. Miksi? Mutta melkein kaikki pesulatkin on tommosen pitämiä. No, mut eikä nyt mikään vitu... No joo, yksi. Joo, okei, anna mennä vaan. Liisalla ja Matilla oli meneillään avioliittoaikojensa mehevin riita. Liisa huutaa Matille: joskus minä ihmettelen, mikä erottaa miehet apinoista. Mitä sitä ihmettelemään? Yleensä se on avioeron hoitava juristi.
Ruotsalainen sosiaaliministeri vieraili suomalaisessa kehitysvammaisten hoitokodissa. Sä et voi vittu nauraa. Lue vielä toi alku uudestaan silleen, että mä en naura sille. Joo. Ruotsalainen Turpakin. Joo, mä en naura. Ruotsalainen sosiaaliministeri vieraili suomalaisessa kehitysvammaisten hoitokodissa. Vittu, onks mä näin vitun naamat? Mä en nyt saa. Siis ruotsalainen mikä? Sosiaaliministeri vieraili suomalaisessa kehitysvammaisten hoitokodissa. Joo. Ilokseen hän huomasi erään tytön lukevan ruotsalaista aapista ja kysyi häneltä, oletko sinä ruotsalainen? Eikö sinä ole tarpeeksi, että oli kehitysvammaisia? Joo. Kohta juoda. Mä en pysty ihan vielä. Eräänä päivänä simahti televisio. Isä katseli ympärille ja hihkaisi hämmästyneenä. Lapsi, kuinka isoksi sinä olet kasvanut? Joo. Tää on pitkä. Noniin, hyvä. Pitää katsoa, onko tää luettu jo. Ei varmaan. Eikö siihen tuu semmonen niinku luettu täppä? Tää on kuitenkin 97. Niin. Muuten tulisikin uusiin kirjoihin tulee. Niin siellä on 2000 jälkeen. Arkkipiispa Wikström oli urheilumiehiä, joten kaverit pyysivät häntä tuomariksi golfkentälle todella ratkaisemaan haasteotteluun. Wikström tunnusti, että ei ymmärrä golfista mitään, mutta voi kyllä olla mukana tuomarina jutustumassa peliin, jos hänelle selvitetään säännöt. Se on tuomarina, mutta se ei tiedä sääntöjä. No, siellä pitää selvittää sille. Viimeisellä reijällä pelaajat olivat edelleen tasatuloksessa ja toisella oli voiton mahdollistava putti vain metrin päässä reiästä. Hän kyökisteli, kumarteli, katseli ruohikon kallistumaan ja suora linja näytti vuoren varmalta. Vain pallon työntö metrin päässä olevaan reikää ja voitto olisi kotona. Kun lyönti lähti, se taipui hiljalleen kohti reijän reunaa, pallo pyörti 2 kertaa reunaa ympäri. Jotenkin kun ihmeen kaupalla se nousi reunan päälle ja jäi siihen putoamatta reikään. Lyöjä oli hiljaa seuraavat puoli minuuttia, jonka jälkeen arkkipiispa lausui. Hyvät herrat, voisitteko sanoa jotain, sillä nyt ymmärrän, mitä tarkoittaa sanonta kirotun hiljaista. Siis noin hyvä vitsi alku ja sit se on aivan paska. Niin, siis toi oli kyllä ihan legendaarisen huono. Ville kyseli siskoltaan Lissulta biologian kysymyksiä seuraavan päivän biologian kokeiden harjoitukseksi. Mitä eroa on kompostilla ja tunkiolla? Tunkio on se, jota kutsutaan sinun huoneeksi. Komposti puolestaan on se, joka seisoo meidän pihalla eikä haise. Mies tuli eläinkauppaan ja valitti. Lintukoira, jonka osti viime viikolla, ei osaakaan lentää. Tyttö kysyi isältä, onko totta, että kuoleman jälkeen ihmistä tulee tomua? Kyllä tyttöseni. Minusta tuntuu, että sängyn alla on joku kuollut. Miksi ei Skodassa ole koskaan taustapeiliä? Missä? Skodassa? No varmaan kukaan ei ole Skodan takana koskaan. Joo. Tähän nyt täytyy sanoa, että Skoda-vitsit ei enää niin kuin nykyään lennä. Hei, täällä on hyvä vitsi. Koska Skodathan on nykyään ihan hyviä autoja, mutta tohon aikaan niin... Joo. Tää on pitkä. Ai mitä? Että Skoda-vitsit ei enää nykyään niin kuin toimi, mutta tohon aikaan... Niin kuin, miksi ne toimi silloin? No, koska Skodat oli ihan perseestä silloin. Mutta nykyään ne on ihan... Siis autot vai kuskit? Ei, siis autot, mutta nykyään ne on ihan hyviä, koska niitä ei enää tee Skoda itse, vaan Volkswagen. Eri kansallisuuksista koostuva seurue tuli ravintolaan. He kaikki tilasivat lasin viiniä. Kun viini tuotiin, he huomasivat, että jokaisessa lasissa oli kärpänen. Miten he toimivat? Englantilainen vaati uutta viiniä uuteen lasiin. Ruotsalainen vaati uutta viiniä entiseen lasiin. Suomalainen otti kärpäsen pois ja joi viinin. Venäläinen joi viinin kärpäsinen. Kiinalainen söi kärpäsen ja jätti viinin. Ilmeisesti kiinalaisvihaa näissä missä. Ja jätti viinin juomatta. Joo. Oota. Pitää lukea tätä uudestaan. Ei, älä lue. Okei. Juutalainen pyydysti Okei, no niin. kärpäsen viinistä, myysin kiinalaiselle ja viinin suomalaiselle. Vittu, tää menee pahemmaksi vaan. 2/3 viinistä ja vaati sen jälkeen uutta viiniä. Se on muuten itse asiassa kaikkein niinku... Siinä niinku ovelinta tehdä. Skotti tarttui kärpästä
Se puolustaa jotenkin tätä vitsiä tässä En mä vittu tiedä. Skotti tarttui kärpästä kurkusta ja karjui. Nyt perkele on sana tulos kaiken minkä joit. Amerikkalainen astui ravintolan oikeuteen ja vaati $1 miljoonaa korvausta. Okei, toi säilyy videolla. Mä tiedän, se on offensive, mutta toi säilyy videolla. Jos loukkaannut, niin vittu sit loukkaa. Upitalo ei korvaa mitään. Mitä Vallu Konosen tyttöystävä sanoi Vallulla? Ensinnäkin Valentin Kononen oli kävelijä. No ei tekin arvaa, mitä sille on sanottu. Lähde kävelemään. Kyllä. No niin. Eräiden afrikkalaisten heimojen miehillä on tapana kulkea ympäri metsiä keppi kädessään. He paukuttelevat puita ja maata ja hakkaavat välillä kiviä sydämensä kyllyydestä. Amerikassa tätä kutsutaan golfiksi. Nyt on joku tämmönen sivusto. Etelä-afrikkalainen. Tää on nyt ollaan niinku väärällä alueella kirjoa. Jolinalla. Nyt tultiin niinku sinne pimeälle alueelle. Punatukkainen ja harmaatukkainen mies istuvat baarissa. Harmaatukkainen kysyy punatukkaiselta: miltä se tuntuu, kun tukka palaa koko ajan? Haluaisin sinun tietää, vaikka sinulla enää tuhkat. Nää on nimetty kuitenkin oikein. Niin. Avioliitto on se hinta, jonka miehet maksavat seksistä, ja seksi on se hinta, jonka naiset maksavat avioliitosta. Mitä vittua? Miksi naiset pelaavat niin harvoin golfia? Koska naisilla on parempia syitä valehdella kuin golf. Mitä? Varmaan kun miehet aina valehtelee, että menee golfaan, mutta meneekin baariin. Oikeesti? Onko se niinku juttu? Kai. Okei. Ainakin leffoissa. Opettaja kyseli lapsilta, mitä teistä tulee isona? Kalle vastasi: linja-auton kuljettaja. Entä sinusta, Pirkko? Parturi-kampaaja. Entä sinusta, Tatjana? No niin, joo, mä tiedän vitsin. Haluaisin tulla kokonaan karvaiseksi ja loppua ei luetakaan. No niin. Joo, kyllä, siis kaikki tietää tän vitsin. Se on se siskon navan alla. Karvatupsu. Joo, karvatupsu, niin, kyllä. Vittu paha tossa nyt on. Eikö se äskeinen vitsi ole vähän pahempi? Niin oli. Mutta onhan vaan vittu tyhmää paskaa. Pappi ajoi kolarin seurakuntalaisensa kanssa. Molemmat nousivat autosta. Pappi odotti: kirua sinä, kun minä puhuin. Nyt on mun vuoro. 3 vitsiä vielä luetaan, yhdellekään ei naurata. Nyt ei saa naurata. Juu, ei naurata. No huikkainen ääkö. Noniin. Noniin, siellä on nyt niin rasistisia sanoja heti. Onko se valmiina? Mitä sä teet? Kuuntelin ääniviestiä. Suomalainen nimitys snobille on sosiaalinen persläpi. Paras esimerkki tällaisesta on kauppaneuvos, jonka rahat ovat hänen isänsä tekemiä ja joka ei siksi suostu seurustelemaan sellaisten kanssa, jotka ovat tehneet rahansa itse. Voi jumalauta. Yritetään löytää nyt se väärä puoli tästä kirjasta taas. Vai oikein? Niin. Virtasella ei mennyt armeijassa hyvin. Kersantti simputti häntä koko ajan niin, että Virtanen oli ollut jo 2 viikkoa peräkkäin vastuussa kaikkien kasarmin vessojen puhtaudesta. Virtasella keitti ja hän päätti hankkia hullun paperit päästäkseen armeijasta. Seuraavan kerran, kun Virtanen joutui taas vessoja siivoamaan, hän puhdisti ne aivan kiiltäviksi. Viimeisen vessanpöntön reunalle hän kuitenkin laittoi kourallisen mämmiä. Kersantti tuli tarkastamaan vessoja, mutta ei pettymyksekseen löytänyt niistä mitään huomauttamista ennen kuin saapui viimeisen pöntön kohdalle. Kersantti katsoi pönttöä ja huusi: näyttää aivan paskalta. Virtanen veti asennon riensi sen jälkeen vessanpöntön luo, siipaisi ruskeata kasaa sormellaan, laittoi sormen suuhun ja totesi miettelijänä: herra Kersantti, ei se ainakaan kusta ole. Eräällä kokoomuslaisella kansanedustajalla oli Syrjäsellä kotoisin oleva kotiapulainen, joka oli varsin suorasuinen. Kun kansanedustajalla oli arvokkaita vieraita, järkytti apulainen heitä kutsumalla esimerkiksi veheseltä paskahuussiksi. Toi riittäisi jo mulle naurattavaa. Joku kutsuu veheseltä paskahuussiksi. Jätkä kävi äsken paskahuussissa. Kyllä monta täytyy sanoa toalettia vaikka politbyroksi. Kansanedustaja opasti palkollista.
Kerran sitten pääministeri soitti ja kysyi kansanedustajan puhelimeen. Manta vastasi, kyllä se kohta tulee. Se on vain politbyrossa paskalla. Onko sinulla sellainen moderni leivänpaahde, josta leivät hyppäävät ulos, kun ne ovat valmiiksi pahtoneet? Mitä vittu 90-luku? Siis jollain aina on se, sinnekö ne jääty? No niin. En tiedä, en ole ollut maisemissa 90-luvulla. Ei, minulla on ennemminkin sellainen intiaanimalli. Intiaanimalli? Niin, sellainen, joka alkaa lähettää savumerkkejä, kun leivät alkavat olla valmiita. Vaalijärjestelmä vitsi äsken. Kyllä minä sanoin, että tuossa oli se vitsi. Se oli ihan hyvä. Joo, no niin. Lähetyssaarna tuli Afrikkaan. Eräänä päivänä hän pääsi katsomaan, kuinka paikalliset asukkaat kuohivat sonneja. Kuohintapaikalla kookas mies otti 2 suurta tiiliskiveä, joilla hän iski eläinten arat-paikat tohjoksi. Lähetyssaarna säälieläin parkoja ja kysyi kouhitsijalta, eikö tuo mahda sattua aika rutkasti siihen kuohitsija? Ei, jos ei jätä sormia väliin. Kiitos katselusta ja nähdään jälleen seuraavassa videossa, joka tulee tämän vuoden puolella vielä. Toivottavasti me ei tehdä näitä yhtään enempää.